Ota kiinni! Vittu kiristys tosta, no niin. Autoo! Kiinnosti kun kilo paskaa, väistäkö oot satana huoraan? Kyllä sen hetkeäkä pysty sen kauan, että mä pystyn keuruun. No joo, nyt on. Jumalauta! Tero! Apino! Varo sitä autoa! Helvetti! Varo! Mitä vittua sä kuvaat, satana homo? Helvetti! Avaa tärtsin! Vitun läski. Tältä hammasi. Älä nyt vittu. Vittu, sulla on taas runko pois. Sulla on taas runko kaksinkertaa. Ai vittu. Ei vittu. Mitä sä etit? Jami, mitä sä teet? Jami! Häh? Venaa nyt. Ei vittu näke kivi. Makke saa turpaa. Varo nyt, että on sun noihin muijiin.